No niin, tehdään meditaatioharjoitus ja istutaan sitä varten joko ristiistunnassa tai sitten tuolilla. Mutta on hyvä niin, että joko ei nojaa ollenkaan selkänojaan tai sitten laittaa tyynyn tällä lailla vähän kaksinkerroin, laittaa sen tyynyn tuonne ristiselän alle. Ja sitten selän yläosa on ilman tukea. Ja sitten suljetaan kevyesti silmät, leuka on vähän koholla ja annetaan lihasten rentoutua. Annetaan rentoutuksen tunteen syventyä. Lihakset rentoutuvat ja myös hermosto rentoutuu. Ja kun hermosto rentoutuu, aivoihin tulee tieto, että täällä eri puolilla kehoa ollaan rentoutuneita. Näin myöskin aivot alkavat rentoutua. Annetaan mielen rentoutua. Kun mieli rentoutuu, ajatusten rytmi hidastuu. Ajatukset ovat kuin pilviä mielen taivaalla. Ajatuspilvet lipuvat verkkaisesti mielen taivaan poikki. Emme lähde seurailemaan ajatuksia, vaan annamme niiden tulla ja mennä. Ja sitten eläydymme siihen, että tuuli puhaltaa ajatuspilvet pois. Jäljelle jää mielen puhdas taivas, mielen avaruus. Ja sitten koitamme pysytellä tässä mielen hiljaisuuden tilassa. Seuraavaksi toistamme Om-mantran 3 kertaa. Om tarkoittaa Jumalaa tai jumalallista tietoisuutta. Ensin sisäänhengitys. Ja ollaan tietoisia Om-mantran synnyttämistä hienoista värähtelyistä. Ja sitten tarkkailemme hengitystä, kuinka ilma virtaa nenän kautta sisäänpäin ja hieman lämmenneenä ulospäin. Tämä on luonnonrytmi meissä. Ilma on energiaa, joka pitää kehoamme elossa. Hengittäessämme sisäänpäin mielessä toistuu hiljaa
mantra ja ulos hengittäessä Ma tarkoittaa jumalallista rakkautta. Om tarkoittaa puhtaan tietoisuuden valoa. Sisäänhengitys. Ma. Täytymme rakkaudella. Uloshengitys. Om. Säteilimme valoa. Ma. Ja sitten jatketaan tällä tavoin hiljaa mielessä oman hengityksen luonnolliseen tahtiin. Tätä mantran toistamisen vaihetta voi sitten jatkaa niin kauan kuin haluaa, 15 tai 20 minuuttia tai jopa tunnin ajan. Ja silloin kun mieli keskittyy mantraan, muut ajatukset häviävät ja mieli jää itsestään hiljaisuuden tilaan. Ja tässä hiljaisuuden tilassa koemme puhtaan tietoisuuden. Ja sitten kun mantra on toistettu riittävän pitkään, annetaan mantran hiljalleen vaimentua pois. Jäämme hiljaisuuteen. Koemme mielen rauhaa, vapauden tunnetta ja puhdasta iloa. Eläydymme siihen, että kaikkialla läsnä oleva jumalallinen tietoisuus on kirkkaana valona edessämme, loistaen niin kuin aurinko. Mietiskelemme joko tätä tietoisuuden aurinkoa tai sitten henkistä mestaria, pyhimystä. Hän voi olla joku uskonnon perustajista, kuten Jeesus tai Buddha tai Krishna, tai joku muu tunnettu pyhimys, Franciscus Assisilainen, tai joku muu pyhimys, joka on meille läheinen. Hän katsoo meitä rakkaudella ja myötätunnolla. Hänen olemuksensa säteilee valoa. Kehomme, solut ja atomit avautuvat. Kaikki kielteisyys meistä poistuu. Tulemme yhä kirkkaammiksi ja kirkkaammiksi. Alamme säteillä valoa ympäristöömme. Lopulta olemuksemme on täynnä valoa. Kaikki pimeys on meistä poistunut. Voimme laittaa kämmenet sydämen korkeudella vierekkäin ja eläytyä siihen, että kämmenillämme on valkoinen lootuskukka. Tämä lootuksen kukka edustaa rakkautta ja antaumusta,
jota tunnemme luojaamme kohtaan tai henkistä mestaria kohtaan. Laskemme lootuskukan hänen jalkojensa juureen, taikka luojan jalkojen juureen. Seuraava lootuskukka edustaa niitä ongelmia ja vaikeuksia, joita meillä on elämässämme tai luonteessamme, tai joita läheisillämme on. Laskimme nämä vaikeudet hänen jalkojensa juureen. Kolmas lootuksen kukka edustaa meidän tietämättömyyttämme, meidän egoamme, jonka laskemme hänen jalkojensa juureen. Sitten liitämme kämmenemme vastakkain sydämen korkeudella ja pyydämme, että hän auttaisi meitä henkisen kasvun tiellä. Auttaa meitä voittamaan tiellämme olevat vaikeudet ja esteet. Johdattaen meitä kohden jumalallista päämäärää. Hän siunaa meidät. Jumalallinen valo asettuu sydämeemme. Henkinen mestari on aina rinnallamme. Hiljalleen avaamme silmät. Voimme koskettaa otsakeskusta ja sydänkeskusta ja sitten kumartaa mestarille tai korkeammalle voimalle. Kiitoksia.